ehkä enemmän, että voi olla, että vaimon kanssa olisi ollut ehkä hiukkasen suojelevaisempi, mutta en muista sanoa. Sitä mekin tuossa pohdittiin sitten, mutta kyllä se kuitenkin meni sillä ihan hyvin, että ei se varmaan olisi suuria muutoksia tehnyt. Joo, mutta se ei varmaan ole. Joo, mutta saatiin kuitenkin reaktioita aikaiseksi. Joo. Ja lomakkeen valossa on toimintakyky, koiran rohkeus, kuinka se seisoo omilla jaloillaan ja ratkoo näitä ongelmia. Ja se on ihan +1 kohtuullinen, että se kyllä hyvin oikeastaan näyttää vähän siltä, että ei se niin kauheasti ihmisiä mihinkään edes tarvitse. Se on Akita, joo. Ja terävyys, kuinka se reagoi aggressiivisesti, uhkaavasti käyttäytyvää ihmistä kohtaan, niin ei se kyllä kauheasti halunnut olla vihainen, vaikka mitä käärynpyöriä olisi heittänyt. Että +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Puolustushalu, kuinka se haluaa laumaansa puolustaa. Ei se ihan kauheasti halua, tai ehkä pieni halu olisikin, että eihän se mikään väistä. Pitää kyllä silmällä sitä hyökkääjää, mutta ei se kyllä mitään siellä puhukaan. +1 pieni. Taisteluhalu, leukojen lihasten käyttö. Saadaan pientä leikkiä aikaiseksi, eli -1 pieni. Hermorakenne, kuinka se kuormittuu testin aikana. Se ei hirveästi kuormitu, mutta se on ihan tässä tasapainoisen, hieman rauhattoman ilmastossa, mutta +1 hieman rauhaton, että tuossa seinällä se tuli levottomaksi, että alkoi piippaamaan ja ei oikein tiennyt, kuin siihen asiaan olisi pitänyt suhtautua. Temperamentti, millä vilkkausasteella se suhtautuu näihin ärsykkeisiin ja kuinka se huomio on oikeasti suuntautunut ja kuinka se keskittyy, niin se on pikkasen hitaampi, että pientä viivettä on siinä, että koska alkaa tapahtumaan. +2 kohtuullisen vilkas. Kovuus, kuinka se jää muistelemaan näitä ikäväksi kokemia asioita, niin ei se niitä kauheasti muistele, että kyllä se on +3 kohtuullisen kova. Luoksepäästävyys on kunnossa, +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin, samoin laukaus varma. Plussapisteitä 151 kappaletta, taisteluhalusta otetaan pikkasen pois, niin jää kotiin vietäviksi 141 kappaletta.